3 minuutin erä ja tässä nähdään grafiikkavallo Simmu 2 senttiä pidempi paino. Häkkituomarina toimii Mikko Aaltonen. Ikäeroa, se on kyllä valtava. Hyvät herrat, otellaan reilusti, otellaan sääntöjen mukaan. Kuunnelkaa mun komentoja. Hanskat vastakkain, jos haluatte. Takas kulmiin. Ei haluttu. Siinähän oli Immo mahdollisuus. vastaan Stagala! Kumpikaan ei halunnut. On kyllä koko ero äijillä. Kyllä. Pitää muistaa, että toi punnitus ja sen punnituksen jälkeinen vuorokausi siinä Immo on käynyt tankkaamassa ja painot on varmasti noussut. Ja tästä lähtee homma liikkeelle. Stagala liikkuu alta pois, Immo lyö vasemman suoraan. Ja sieltä Stagala käyttää nopeutta. Stagala